Hyvää päivää. Nyt aloitetaan tää toinen yhteistyövideo Temun kanssa. Tässä testaillaan nyt nämä laitteet, mitä edellisessä videossa esiteltiin ja näytetään, miten, millaisia ne on sitten. Joo, elikkä aloitetaan tästä. Tällainen. Vissiin hiuksiin hyvä ja parhaan tremmaukseen ja rajaamiseen ja kaikkea tämmösiä. On muuten hienot kuvat. Metallinen ja ihan niinku tuntuu kyllä silleen niinku todella laadukkaalta ja tolleen. Lähdetään testaamaan. Lähdetään testaamaan tätä parhaajokonetta kautta hiusleikkuukone. Kyllä mä oon kattonut, että jotain niin kuin rajauksia tollaisia on tehty, niin lähdetään katsomaan, millainen tästä lärvistä tulee, kun tää on päässyt vähän rehottumaankin tää parta. Niin. Alkuun näyttää aika hyvältä. Pistetään tätä tällainen niinku systeemi tuohon. Noin. Nyt se olisi siinä niinku paikalla. Tollanen. Jumalauta, mutta on tehokas. Aika hyvän näköinen jo. Tällainen siitä nyt tuli tästä. Oikein hyvä. Suosittelen Temusta hankkimaan tämmösen. Tuli muuten mieleen, mikä on aika oiva paikka testata tätä lamppua. Tää otsalamppu, mitä saatiin tuolta, tämmönen. Temusta yhteistyöllä. Tää tuntuu aika hyvältä ja kun tätä pystyy lataamaan ja pattereita, mä pystyn lataamaan se sitten siellä retkillä, kun mä meen telttailemaan tai ihan mihin vaan ulos mennään pimeällä, niin akkupankilla hyvin. Täällä on aivan pimeä. Tää on aika hyvä. Vähän pienempää valoa. Näyttää kyllä aika hyvin. Joo. Joo, elikkä tällainen tää lamppu on, niin tää on kyllä aika hyvä. Ei oo huono. Eikä maksanut paljon mitään. Oikein hyvä. Peukut sille. Jatketaan.
tuli vähän tämmönenkin mieleen nyt. Kato, kun me hankittiin se lamppu tuolta Temusta yhteistyöllä. Niin mä ajattelin, että mitäs jos mä meen vaikka aamulla tai yöllä kaappiin, kauneempi osapuoli nukkuu, ja mä tarvin valoa, mutta en mä voi pistää koko huoneeseen valoa. Että mä löydän vaatteet tuon nopeasti kaapista, että jos mä menen jonnekin töihin vaikka aamulla, niin kattokaa. Täällä on tämmöinen. Lamppu. Täällä on tämmöinen lamppu. Aika jees, vai mitä? Joo, kyllähän näillä näkee jo. On näkyy. Aikas hyvät lasit. Vai mitä? Kyllä oikeesti on hyvät lasit. Meinaan toi noin... Kävelin tosta aikaisemmin tänään Suohintatietä kauppaan. Aurinko paistoi hyvin, katoi aurinkoa. Navisi ihan niinku... UV-suojattujakin ja tolleen, niin ei kyllä pahemmin häikässy katto suoraan aurinko kohti suoraan. Mut joo, suosittelen katsoa tämmösiä laseja Temusta. No aikas hyvät tällaiset. Tossa jos tarkentaa. Ei näy. On nää polaroidut. Kyllä. Näkemisiä. No ei kai, jatketaan. Vielä tulee tuotteita testattavaksi. Moro moro. Taas jatkuu tää testailu tässä näin. Kyllä on erittäin hyvä ollut tää. Pystyy tälleen koskettelemaan tätä näyttöä hyvin, ja sitten kun tätä pystyy vääntelemään ja kääntelemään ja tosta noin, niin ollut kyllä hyvä. Testasin nyt työmatkan tämän kännykkätelineen tässä, ja sitten on testattu tämä Temun lamppu. Todella hyvä, aika kirkas ollut, ja tässä on tämä mun alkuperäinen lamppu tässä näin, niin ei kauas jää tästä alkuperäisestä tämä valoteho. Tässä on 700 lumenia ja tää on miltei yhtä kirkas. Todella jees. Todella jees tää lamppu. Suosittelen. Ja joo. Sitten tää juomatelinekin, niin tää on ollut erittäin hyvä kanssa. Ja hyvän näköinen. Siinä. Jatketaan. No niin. Tässä kun näitä rillejä vielä testaillaan kanssa, niin ollut kyllä hyvä kanssa. Oli työmatkan tuossa kotiopäin tullessa päässäni. Sitten nämä kuulokkeet oli eilen mun käytössä ja tänään voitais nyt vähän Bluetooth mode. Näissä on todella hyvä tää. Eihän mun puhelin tässä on, hetkinen.
No niin, nyt mulla tää mikrofoni tässä. Tässä näin, niin pistetään tohon klipsuhun se kiinni ja kokeillaan näitä vielä tässä, kun kuvataan vähän. Toi. Pistetään YouTube-musiikkia. Todella hyvä. Kokeillaan. Kuuluuko sinne? Sad Patrol Metallica. Pistetään Bad GD Five Finger Dead Punch. Jos kuuluu hyvin, niin haluan nyt vaan tietää, että kuuluuko näistä sitten miten hyvin tää tänne mikrofoniin. Joo, todella hyvä basso ja akun kesto on hyvä. Ei voi moittia yhtään. Todella hyvät ja hyvän näköiset kuulokkeet. Peukkua täytyy antaa kyllä. Todella jees. Mutta ei mitään. Kannattaa todellakin, suosittelen näitä kaiuttimia. Niin tämmöset näin. Niin ihan mahtavat. Menee pienen tilaan. Ja jatketaan. Eli Intellisense Sixblade Portable kuppi kertaa 8 kups. Joo. Elikkä tollanen. Ja sitten siihen tuli tämmönen, missä on korkillinen kansi. Ihan hyvä. Ja tässä on tää itse sekooti. Tosiaan ollaan menossa salille ja nyt olisi sitten tarkoitus vähän tehdä proteiinijuomaa. Elikkä pistetään ton verran vettä, musta herukkaa, tommonen sopiva määrä tonne tota musta herukkaa. Sit mulla on tässä pari mansikkaa. Noin. Nyt siellä on mansikatkin sit joukossa ja sit mulla on tässä tämmöstä proteiinijauhetta Steviaa Microwave Active. Yks tämmönen skuuppi tonne. Pistetään puolikas vielä. Noin. Kreatiini. Elikkä kreatiini. Sinne meni. Sitten. Ylös salasi. Nyt sit totuus paljastuu. Näyttää kyllä aika hyvältä. Katso, että jos tekis useammin tämmösen proteiinijuoma. Joo. Elikkä sit aukastaa korkki kiinni
Omaiset on nähnyt. Todii. Elikkä tässä on tämmönen, sit oikein saa kannettua ja kaikkea. Ja sit on proteiinijuomat sisällä. Ja oikein hyvä. Joo, jatkoa. Hyvä laite. Kyllä, toimii. Suosittelen katsomaan. Tämä maksoi joku 10 €. Tässä olisi tämä, tämmöiset langattomat kuulokkeet Temulta. Mä oon tässä töissä nyt sit käyttänyt näitä päivän paria. Ollut kyllä todella hyvät. Tällaiset pistetään korviin ja connected tuli heti, kun pisti korvaa. Noin. Todella hyvä. Ääni tulee. Sitten nämä saa suljettu tästä, että painaa tuohon. Tuohon noin, niin musiikki loppuu ja hyvin saa tuon noin Bluetoothin kautta puhelimeen ja sitten saa päälle tuosta, painaa uudestaan. Noin. Kuuluuko hyvin? Kuuluuko siellä mikrofonissa hyvin? Kyllä näistä kuuluu hyvin näistä kuulokkeista. Mun mielestä on todella hyvä ääni. Akun kestokin on suht hyvä. Verrattuna siihen, että mikä tän hinta oli. Joo, elikkä tällaiset. Tällaiset kuulokkeet, niin tykkäsin kyllä todella paljon. Hiljaa. Alko soittaa musiikki. Taas. Lopeta. Mun mielestä nää on ihan tyylikkäät on se latauskotelon kanssa. Niin jatketaan tässä enää muutama tuote testattavana tähän videoon, niin jatketaan. Elikkä nyt ensimmäiseksi tulee tämäkin käyttöön. Tässä näin, niin otetaan nyt tää isoin tästä. Isompi tästä käyttöön, niin tehdään tähän näin. Niin jatketaan. Elikkä mulla on nyt tässä sitten tää kippo, missä on vettä ja perunoita. Et ne pysyy siellä veden alla sit nää perunat. Ja sit tässä seuraavan tuotteen toi kuorima peitsi. Niin lähdetään kuorimaan. Aika hyvin lähtee. Mä en oo osannut koskaan oikein käyttää tämmöstä veistä, mutta todella terävä ja hyvin lähtee kuori. Tää on vähän kaikki samanlaisia tämmösiä, että on tottunut semmoisella toisenlaisella kuoriin. Siinä ensimmäinen kuorittu ja sitten tää on hyvä siitä, kun pystyy sit nostamaan tän tälleen ylös, ettei tuu vettä tonne, mut mä jatkan tässä kuorimista, niin mennään eteenpäin. Tosiaan mä löysin nyt paremman tyylin kuorin näitä perunoita, että vähän tälleen itteä päin tää kuorimaveitsen pää ja tulee kyllä hyvin tää kuori pois näistä. Kevyesti painelee todella hyvä tää kyllä.
Elikkäs tästä sitten tämmönen, tässäkin on oma lävikkö vielä, niin mä saan vielä huudeltuakin noita perhonoita, kun mä oon pilkkonut nää uudestaankin. Sitten tähän kuuluu tämmönen osa, missä tää lävi, tai tämmönen ristikko, missä pystyy sitten halkomaan noita perunoita, mutta tätä kokoa me ei nyt käytetä. Käytetään nyt tämmöistä vähän isompaa kokoa noille perunoille. Sitten tässä on erilaisia tämmöisiä osia. Tällaisia. Sitten tällaisia, että sä perunasta semmosia perunalastun muotoisia. Ja sitten on tämmönen terä tässä pelkästään, että saa sitten ohkaisia sliceja laitettua. Ja sitten tämmösiä, missä on vähän pidempiä suiruja. Sitten on vähän isompaa suirua. Sitten on tällainen vielä tossa noin. No niin. Sitten lähdetään testaamaan tätä. Otetaan tuota kameran kuvaa vähän ylöspäin. Tulee koko hela masina esiin tästä näin. Sitten otetaan pottu. Leikataan tosta puukolla keskeltä halki näin. Pistetään peruna tohon. Ja sitten painetaan. Tälleen näin. Noin. Koitetaan vielä näin päin, että tulee hyvin näkyviin toi systeemi. Vähän tästä päästä on pitänyt kiinni täältä ja sitten vaan painetaan tosta. Sinne tippu meidän perunat. Sitten ei välttämättä tarvitse edes käyttää tuota lävikköä tuolla sisällä, niin mä nyt käytin. Saa jotenkin kumminkin vähän helpommin huuhdeltu vielä, mutta jos valmiiksi huuhtelee kunnolla, niin sitten ei sitä tarvita. Joo. Aika hyvin mahtui kaikki perunat, mitä tuossa oli. Tuossa oli joku 6 kappaletta vai 7. 7 perunaa, niin tää on tämmönen kansi ja hyvä setti. Sitten tosiaan tässä on nämä perunat täällä ja lävikkö nousee tuolta ja sitten voit vielä vähän huuhdella hanaalla tuossa noin. Mut jatketaan vielä, nämä perunat tulee vielä näkyviin tässä videolla, niin jatketaan tätä videon tekemistä. Viimeinen vaihe alkaa kohta. Sitten lähdetään testaamaan tätä meidän vuokaa, kannellista vuokaa. Tarttumattomalla pinnalla ja teräsvuoka, todella tukevaa tekoa. Ja hinta-laatusuhde on kyllä todella hyvä, kun näitä oli 2 kappaletta videolla. Saatiin videolle 2 kappaletta näitä näin, niin tässä on tää toinen. Tämmönen hyvä kansi kahvalla ja oikein mahtava. Sitten ei tosiaankaan, ei väänny mihinkään suuntaan. On kyllä vahvaa tekoa. Elikkä siinä on meidän eilinen kana ja porkkanaa ja mitäs kaikkea siellä nyt oli, maissia ja
perunaa. Ja tätä me nyt sitten lämmitetään uudestaan uunissa, kun lisätään vähän perunaa ja tuommoista, niin jatketaan. Tosiaan tällainen vielä tuli teräksinen korjaan tuohon ylös, että jos on väärässä, mutta joku seos tässä oli, mutta en muista nyt mikä, mutta katsotaan. Ja sitten tällainen tosiaan, niin oikein vaikuttaa hyvältä. Ja sittenhän me ladataan tämä nyt valkosipulilla tuonne, noin, siellä on 40 ja tuossa oikein hyvä olone. Sittenhän me aletaan puristaa. Kunnolla tulee kaikki mehut. Otetaan vähän tuossa voiveitsejä avuksi, että saadaan tuosta oikein hyvä. Kyllä. Ei paljon jäänyt sipulia pohjalle. Joo. Suosittelen tätäkin tämmöstä valkosipulipuristinta. Sitten aletaan paistaa vähän kanaa kans tonne lisää joukkoon. Ja sitten meidän tämän päivän safka sitten kohtapuoliin. Vähän sottasi jo kantta, mutta nyt pistetään kansi kiinni. Näin. Noin. Laitetaan tää meidän vuoka nyt tonne uuniin. Otetaan vähän alemmas tuota hiilää. Noin keskitasolle pistetään. Sinne meni. Tuommoinen pikkujuttu meinas unohtuu. Mehän tarvitaan nämä perunatkin tonne joukkoon. Kansi uudestaan. Uuniluukku auki. Sit ei ku uuni. Annetaan se siellä sitten rauhassa muhia. Sieltä kanat tulee, niin lisätään vähän broilerin maustetta näihin. Karheja. Sitten vähän totta kai kun uudestaan lämmitellään ja tolleen, niin pistetään vähän aromisuolaa. No niin, eli kansi auki. Ei ole oikein vielä tapahtunut mitään, mutta noin. Sitten lisätään vaan nää meidän kanat tonne joukkoon. Noin. Sitten vähän sekoittelua. Todella hyvä oloinen kyllä tää vuoka ollut. Vuoka ollut, joo. Noin. Sitten toi kansi päälle. Kansi päälle ja sitten kohti uunia. Sinne meni. Nyt annetaan se sitten siellä olla ja katsotaan sitten kun on valmis, niin millaista tuli. No niin. Nyt se on siellä sitten ollut jonkun aikaa ja hei jumpe, kyllä näyttää hyvältä. Tuodaan kameraa vähän lähemmäs.
Ei umpeet, näyttää kyllä hyvältä. Pistetään vielä uuniin takaisin ja perunat täytyy kumminkin vielä kypsyä. Ai. Kattokaa nyt. Kyllä on muuten hyvä vuokakin sitten. Suosittelen kyllä hankkimaan. Kansi kiinni, omaiset on nähnyt. Ja takaisin uuni. Ja muistakaa hei käyttää tuota alennuskoodia, mikä näkyy noilla kahdella yhteistyövideolla ja kahdella short-videolla, mitä mä oon tänne tehnyt, niin muistakaa käyttää ja käykää ihmeessä katsomassa Temusta tavaraa, niin kyllä voin vahvasti suositella. Mut ei mitään hei, näihin kuvia tunnelmiin, se on moro!